Ja se nauhoittaa, joo. Sulla on yöt kiinni. Onko kuomu kiinni? Yöt kiinni, kuomu kiinni on. Radiossa oikea taajuus, mittari näyttää järkeviä. Mä kokeilen ohjaimet. Se on mun reidet siinä. Vähän on tiukka, mutta joo. Siinä kun vähän. Joo. Jarrut. Otetaanko auki? Mennään vaan kiinni. Ja mä ohjaan tän nousun. Joo. Ja sä nautit Ei vielä! Ja näytä peukkua, jos oot valmis. Joo, mun puolesta. Okei, näytä peukkua sitten. Se nosti siiven ennen. Joo. Saanko mä olla tuntumalla ohjaamassa? Joo, oot kevyesti sillä mukana. Ja me liikenne Ultra 94 liittyy myötä tulleen 09 loppuun. Ja me liikenne Oscar Hotelilta Hinaarenta 09. Kello on 40. Onko sulla kello siinä? Oh. Ja me liikenne Ultra 65 perusosolla 09. Pikkasen enemmän sai vetää sauvasta kuin normaalisti. Ja liikenne Ultra 65 liittyy myötä tulleen kiitoksen 09 ja liikenne näkyy. Mä nyt on iso mies, mutta... Joo. Ei se mitään, kyllähän tää tästä. No. Nyt niinku trimmi aika hyvässä kohdassa. Et se on pikkasen niinku keskikohdan takapuolella. Joo. Ja me liikenne Ultra 645 on loppuosalla 09 läpi Ranskan. Vasemman siiven lähellä on toinen kone. Joo, mä näen. Se voi siihen LX:ään laittaa volumeen. Se oikeanpuoleisin kytkin. Onko se... Tosta, joo. Onko se varjoasennossa se vasemmanpuoleisin nyt? On. Joo. Joo. Okei. Kiitos. Ja liikenne Ultra 44 perusosa 09 loppuun. Hermannin mukaan hyvää keliä. Joo. Meillä pitää nyt alkaa olla pohjoiseen. Mitä? Vähän pohjoista itään. Joo. Tuo on näköjään toinen kone korkealla tuon pilven Ja alla. liikenne Ultra 44 loppuun alla 09 loppuun. Viekö se meitä sinne päin? Taitaa viedä. Se pikkasen lisätä volumea siihen. Ja me liikenne Ultra 675 perus 09 ja liikenne näkyy. Tässä ainakin nostaa aika hyvin. Kyllä me se 500 metriä otetaan nyt, kun Joo. sen verran ollaan. Me ollaan just on pilven alla. Joo. Se tuulihan tuo niitä termiikkikuplia niin täältä niinku tuulen yläpuolelta, eli se nosto löytyy tuulen yläpuolelta suhteessa pilveessä. Niin, eli kun tuuli on nyt niinku pohjoista etelään, niin no pilven pohjoispuolella on. No joo, nyt ollaan varmaan siinä. Ja me liikenne 4 rullaa Keitotilta Nurmikolle. Mä Ja me liikenne kohta Ultra irti. 645
näkemys. Katsotaan pysytäänkö siinä. Tässä kohtaa nostaa. Jos sopii, niin otetaan vähän korkeutta tässä sillä lailla, että mä ajelee jotenkin 800 metriä. Mutta jos tulee huono olo tai muuta, niin sä saat lentää kyllä saman tien. Joo. Ei mulla ainakaan viimeksi ollut minkäännäköistä. Joo. Eikä nytkään ole. Joo, no sit voit nauttia maisemista. Joo. Kentän lähialueella on pari konetta ilmassa. Joo. Voidaan keskittää tähän nostoon. Mulla 645. Perusosalla 09. Se näinkin paljon vinossa tuosta pilvestä. Näköjään. Se on aika voimakas se tuuli täällä. Joo. Joo, kyllä. Ja Riikin osa Delta liittyy perustelemaan 09 lasku 2. Eli tämmöisellä kielellä, niin jos haluu termikkiä on tällä vähän alempana, niin menee sen pilven alle ja siitä suuntaan niin kuin vastatuuleen suoraan. Niin joo, silloin pitäisi periaatteessa löytyä. LX:n digitaalinäytössä, niin siinä se 2.3 nyt, niin se on niinku 20 sekunnin keskinosto. Joo. Eli tuo varjometrihän menee vähän ylös alas nopeammin. 69 jävin maassa. Yhteiskokeilu. 2.6 metriä keskinosto nyt, mikä on todella hyvin. Joo. Ikallinen tosta, eikö se oo? Joo. Ja pohjaan kangas tuolla etuvasemmalla. Mun mielestä se reuna-alue tulee aika lailla noihin ton järven tuon rantaan. Lasketaan olla. Kyllä se asiakseen sinne puolelle menee. 7 liittyy V tulee noillisen. Tosiaan viimeksi päästiin 900 metriä. Ja katsotaan, no tässä kun on näin hyvä, niin kelaillaan pohjiin asti ja sitten sä saat alkaa ajaa. Joo. Kokki alempana suoraan nokan Joo, alapuolella. huomaa. Varjoistakin näkee aika hyvin, missä nuo pilvet on. Joo. Kaudelta, Jenkki Fox. Joo, lokki samassa nostossa tuossa meidän alapuolella nyt. Joo. Niin. Mä rupeen keskittää sen mukaan. Jenkki Fox, Tangakete kuulee. No se varmaan tietää vähintäänkin yhtä hyvin kuin me. Kyllä se paremmin Joo, tietää. tässä on maassa yhteiskokeilua. Usein 5 meitä tulee sanolle edes. Tää tosiaan heikkenee tässä niinku 900 metrin jälkeen, että Joo. sama mikä oli viimeksi. Katsotaan, se lokki nousee tästä meidän ohi, niin no nyt tuolla tuolla Jämin kylän päällä taitaa mennä. Taitaa vaihtaa nostoa, mutta kelaillaan mä tässä nyt. Joo. Edessäkin on kentän suunnassa lento, tai tuo lintu. Aa. Ultra 645 tekee entöjä myös tuulessa ole edes. Tuo on nyt ollut kone. Joo, missä? Ihan se kentän suuntaan.
Joo, Se on kone, joo. Joo, laskukierroksessa. On. No niin, meillä on 1000 metriä. Okei, sä lennät. Joo, mä lennän. Joo. Mihinkä mennään? No mennään vaikka tonne vasemmalle, tossa toi pilvehattara kentän suunnassa. Joo. Mennään vaikka sen alle, käydään kattoo sinne vaan. Enemmän jalkaa. Joo. Vormi huutaa. Mutta 645. No, okei, näkyy. Ei tuu oikein siiven suunnalla. Toinen kone samalla korkeudella. Ei hätää. Mä en oo huomannut ilman flarmia. Se tuli taas niinku aurinkoon Mä en näy suunnalla. vieläkään. Vasemman Tuossa, siiven joo, päällä. nyt näkyy. Joo. Rangodelta. Okei, se jatkaa eteenpäin. No joo, lennä sä. Noniin, mä lennän. Joo. Ja kaara vaikka tähän näin vasemmalle, jos on. Reilusti enemmän jalkaa kaara. Eli nokkaa ylemmäs. Vedä. Nokkaa vähän alemmas, noin. Ja nyt vähän, joo. Voidaan pitää se noin 100 vauhtia. 90 ja 100 sillä nokan asennolla. Mut noustaan ylöspäin. Joo. Sillä on hyvä. Tuntuu, että toi pilvehattara tästä on haihtumassa se. Mennään katsomaan. Jatka kaartoa vaan, jos tää nyt nostaa se. Nokka taas turhaa alhaalla. Tossa on suurin piirtein se sopiva asento. Voit laittaa vähän jyrkemmin vaikka niin. Se optimi termiikkikaarto on se 45 astetta. Täällä päin seuraavalla kierroksella venytetään tänne tohon suuntaan. Joo, vähän joo. Joo. Hidastuu. Nyt vähän liian ison korjauksen, kun sä työt nokkaa, että Okei. Niin tää on niinku ihan tämmöstä niinku melkein, tää ei siirrellä tää ohjata vasta niinku ajatuksella. joo. Pienet liikkeet riittää. Mä katselen tosiaan sitä nokan asentoa horisonttiin nähden, että Joo. jos se selvästi menee alemmas, niin sitten voidaan pitää se niinku vakiokorkeudella horisontista. Joo. Liikenne 645, tuulessa 09. Et sä kyllä korjaat ihan oikeesti, että jos nousee liian ylös tai alas, Joo. mutta niin kun liian isoja korjauksia helposti tulee. Joo. Mä oon myöskin vastuuta vaiheessa. Ota tästä vaikka suoraan, ei tässä mitään nostoa enää oo. Enemmän jalkaa tosiaan. Joo. Joo. Kokeillaanpa vaaputusta, mä ohjaan. No niin, tää on jo. Joo, eli otetaan joku sopiva kohde, vaikka tuolta toi Pohjankankaan alue. Joo. Tämmönen temppu, että niinku pidetään nokka samaan suuntaan, kallistellaan konetta vasemmalle ja oikealle tällä vuoron perään. Ja
nokka pysyy samassa suunnassa, villalanka pysyy suurin piirtein keskellä. Joo. Niin tää on hyvä, kokeile sä. Onko mä kokeilen? Joo. Elikkä... Joo. Vähän oli jalkaa äsken. Ja sit vielä enemmän jalkaa. Katot villalankaa siinä samalla ja jalalla. Nyt menee aika hyvin muuten. Tällä saa vähän niinku vielä enemmän jalkaa vielä. Joo. Okei. Ota suoraan lentoon eka sillä lanka keskellä ja vaakassa. Noin. Ja siitä koita nyt sitä. Joo. Joo. Nyt menee ihan hyvin mun mielestä. Elikkä sä saat vähän tuntumaan siihen, että paljon sitä jalkaa tarvii antaa samalla kuin... Joo. Ota sitten vaikka oikealle semmonen jyrkähkö kaarto. Ihan hyvin meni, joo. Loppuosalla 09 läpilasku. Joo. Toi oli ihan... Hei, mennään tänne iso pilvi etuvasemmalla. Mennään siitä. Joo. Toi lentos meni sinne kanssa. Joo, se on pilven alla on joku. Joo, se on se vento mikä on. Nyt sulla lähtee heijaan tää kone tällä mä ohjaan. Joo. Eli jos se lähtee tällä heijaamaan, että niinku välillä tulee niinku tämmöstä, joo. Niin siinä kohtaa kun se villalanka on keskellä, niin reilu painallus niinku vastajalkaa, elikkä töms tollain noin. Joo. Keskität sen ja pidät villalangan keskellä, noin. Okei, jatka, sä ohjaat. Mä ohjaan. Sä vähän niinku, huomaatko sä heilutat sauvaa vasemmalle ja oikealle, niin Joo. älä korjaa villalankaa sauvalla, vaan pidä sauva keskellä ja jalalla keskität sen villalangan. Joo, hyvä. Sitten kaarataan vasen. Vai? Oota vähän. Toi ei ollut vielä se noston keskusta. Voitais tästä ottaa oikeeta kaartoa, jos mä loivaan. Liikenne Usa 645 loppuosalla 09. Korjaa myötä tulessa 09. Okei, loivana tähän suuntaan suoraan. Ja ota vasen kaarto. Termiikkikaartoa. Noin. Hyvä, siitä niin jatka kaartoa. Pidä nokka ylhäällä. Nopeudet kuriin, satanen vauhtia. Niin. Hyvä. Nopeutta saat vähän liikaa. Hyvin menee. Yli metriä sekunnissa ylöspäin. Joo. Joo. Taas nokka aika alhaalla, nopeus kasvaa. Joo. Huomaat varmaan, että kun on tämmönen 45 asteen jyrkempi kaarto, niin sitä tarvii vetää sauvasta paljon enemmän kuin se loivassa kaartossa. Niin tässä jyrkässä kaartossa. Joo, eli se on se mikä mä unohdin, miksi toi nopeus nousee niinkö? Joo, eli muista, mitä jyrkempi kaarto, sitä enemmän pitää vetää sauvasta. Joo.
nätisti. Jami liikenne Uno 645, loppuosa on 09 ja loppulasku. 2,5 metriä mennään ylöspäin. Aika hyvin, aika hyvin. Vajoo vähän. Joo. Tässä kohtaa mennään alaspäin, eli mä veikkaan sitten tähän suuntaan pieni oikaisu. Ja jatka kaartoa. Korjaat nopeutta vähän liian isoilla liikkeillä, että tosiaan äsken se meni vähän liian pieneksi, sä työnsit liikaa, se kiihtyi liikaa, no nyt menee ihan ok. Se on melkein niinku, se täytyy siitä olla, kun mä ajattelen jotakin, niin se on niinku se riittävä. Joo. Nyt. Yes. Joo, kyllä se tarpeeksi kun tätä jauhaa, niin sitten menee sillä niinku luonnostaan, että... Joo, keskityin sun kanssa puhumiseen, niin Joo. heti unohtuu. Joo. Mä voin olla hiljaa hetken aikaa. Ei kun siis, ei tarkoittanut sitä. Keskity sä lentämiseen vaan. No niin, joo. Mä otan sitä yhtään muita koneita ja... Ihailen nosto. Tuntuu, että tällä laidalla kaartoa nostaa parhaiten, eli seuraavan kerran kun nokkaus ottaa kenttää kohti, niin pieni loivennus. Joo. Muuten jatka vaan vakio kaartoa. Ja se loivennus on, että siivet vaakasuoraan laskee 1, 2, 3 ja sitten jatkaa kaarto. Kaara vielä vähän. Vielä vähän. Ja siitä pieni loivennus nyt. 1, 2 ja jatka kaarto. Voit jyrkentää kaartoa vielä tästä vähän, niin pysytään sinne niinku parhaiten nostavassa keskuksessa. Ja saat hyvää harjoitusta kaartamisessa. Me ollaan 1100 metrissä jo. Miettiä, että missä suunnassa se on, koska mä itse yritän pähkiä. Niin, koita keskittää. Niin. Joo. Siellä on se. Joo, siihen pieni oikaisu ja sit jatka.
Siinä on tosiaan se, että parhaasta kohdasta 270 astetta tai sitten huonoimmasta kohdasta 90 astetta ja sitten oikein. Mikähän on, missä ne muut pikkukoneet on? Ne ultrat on jossain alhaalla. Ei ne Ne on purjekoneet. purjekoneet. Mitä on aika moni lähti siitä. Tossa oli se, mä näen yhden. Se varmaan se Tango Delta. Se on aika kaukana. Ei uhkaa meitä. Tuntuu, että nyt tää termiikki alkaa muuttua vähän tämmöset turbulenssiseksi ja me voitaisiin, jos haluat, niin me voitaisiin kokeilla sitten vasemmalla ympissä. Ne on siinä liian kaukana. nää. Se on ehkä, Ja Järvi liikenne Ultra 660 se on ehkä turhan Kiitotietä pitkin lähtö paikan olla. Se on tuolla. Mutta me voitais vähän harjoitella juttua, eli mä ohjaan välillä. Okei, Eli muistatko sä trimmauksesta mitään? Joo, niin kyllä tiedän mitä se. Joo, eli se on tää vihreä vipu Joo. tässä sauvan vieressä. Joo. Se menee edes takaisin. Joo. Eli no, kokeile trimmata kone vaikka 130. Okei. Eli työnnät nopeuden vaikka sauvalla aika 130 ja liikutat trimmiä sit eteenpäin sillä sopivasti. 120 näyttää mulla. Mulla on ne. Joo, nyt on 130 ja sanoisin, kun sulla on mielestäsi hyvin trimmattu se. Sellainen plus minus 10 kilsaa tunnissa. Aika siinä. Joo, se molemmat kädet ylös sitten. Joo, ihan hyvä. Okei, sitten trimmaa vaikka 100 sitten. Ja hidastelet sauvalla vauhdia trimmiä taaksepäin sen verran, että se Ja Järvi liikenne lentokoneen Ultra 609 kentän eteläpuolella. Ja kierretään kentän länsipuolelta ja Pohjois-Järvelle lasku. Aika siinä. Joo, ja sitten kädet ylös. Vähän jo. Ei. Vähän ehkä liikaa, mutta joo, kyllä mä luulen, että sulla toi ajatus on niinku. Joo. Niin tosiaan, jos tekee pitkää termiikkikaartoa, niin siinäkin saa trimmata taaksepäin, jos tuntuu, että koko ajan tarvii vetää. Joo. Otetaan sitten, tuossa olisi tommonen ihme hattara tossa kello 12 melkein suoraan Joo. tossa. Olisiko siellä? Jotain vähän enemmän vauhtia. 110 liu paremmin. Joo, 110 vai? Näistä on vaikea arvioida, kuinka kaukana nämä pilvet on. Onneksi se on jotenkuten tuulen yläpuolella. Mutta selvästi huomaa, kun tähän tuli toi yläpilvisessä päälle, että tästä katos nyt näin kuppiaiset suuret sanat. Vähän lisää vauhtia, että liukuu paremmin. Koirat pikkasen vasemmalle, mä koitan kurkata missä toi kenttä on. Tää ollaan... Joo... Kyllä me sinne... Joo, ei mene tonne ton pilven lähelle. Ota tonne vähän vasemmalle. Katsotaan, sitä löytyisi niinku kuiva termiikki
yllättäen. Vaikka siihen suuntaan. Toi on Jamijärven keskusta. On joo. Jos ei muuta, niin sitä Jämin keskustan päältä yleensä lähtee kyllä nousta. Siinä on sen verran asfalttia. Metriä, 400 tullut alaspäin. Joo, ja lenteli. Ja Järvi-liikenne Ultra 665 suorittaa lentolenen radalla 09 ilmaisen kanssa. Tämmöisessä tilanteessa tosiaan, kun aurinko ei paista täydellä teholla enää, niin tosiaan noin semmoiset paikat, mikä varaa sitä lämpöä parhaiten, niin ne toimii. Joo. Eli noi asfalttipihat voisi olla ihan hyviä, hyviä tummia kattoja. Oho. Otat mä ohjaan. Okei. Taas löytäisinkö mä tän? Tuossa on tuo mustaa peltoa tossa. Joo. Järven reunalla se. Tuo musta pelto mä luulen tekee nostaa. Se voi olla. Katsotaan löydäänkö mä sen vielä. Mä veikkaan, että se on meidän vasemmalla. Niin, ja tossa on tommonen navetta tai joku tommonen mustakattonen. Joo. Onko se nyt liian tässä kohtaa? No niin. Tango ikku tässä hotellissa tulee lippu myöhemmin. Joo, se tutustuspuolista, mitä on Antero Lippanen, se kappi. On kulmaa se. Selvä, sitten mä en vaan huomannut. Okei. Tää on aika kapea, mutta ihan voimaksi. 5 metriä näytti mulla varjometriä. Pieni oikaisu tonne ja... Mä luulen, että se tulee tosta pellosta. 1000 metriä. Joo, voi olla. Tai sit, no tossa on rakennuksia kanssa. Joo, se pitänyt liikkua niinku eteläänpäin tästä. Joo. Eli silloin se on meidän Sen pohjoispuolella se lähde. Joo. Eli se on... Kyllä se pelto sit varmaan. Ja tuossa on tosta niinku hakkuaukeita. Tuossa keskellä mettää tai jotain sellaista. Sekin voi toimia. Ja vaikea arvioida, että mistä se tulee se, mutta aina voi koittaa arvata. Niin. Ja meidän alla on melkein pinnassa niin lokki. Lentää samassa lokki. Vähän tää siistiä homma. Eikö oo kiva? Kyllä. Joo, lokki tuolla alempana. Joo. Ne ei oo kovin korkealle noussut nuo lokit ja muut. Sulla ekalla lennolla lennettiin haukan kanssa, mutta sekin oli tollain reilusti alempana. Hei, tossahan on joku etuvasemmalla, sama korkeus. Purki. Tuolla, joo. Vedetään sen kanssa nyt saman osuuden. Joo. Ja liikenne Ultra 609 oikeassa pohjoispuolella ja nouseva liikenne Ja tuleeko se meijälle? etsitään tässä sopivaa laskupaikkaa. Se katto meiltä varmaan, että toi kone nousee hyvin. Vesikone. No, se taitaa olla matkalennolla, kun se lentää suoraan. Linnut ei yleensä tykkää, jos niiden yli lentää suoraan. Joo, se on peto. Koska Joo. pedot sieltä ylhäältä. Joo. Toi lentää nyt matkaa, ei me sen Joo. perään lähdetä. Katsotaan löydetäänkö uudestaan. Nyt on missä se pelto on. Tässä.
huomaat varmaan, että niinku perseessä tuntee ekana sen termiinkin. Joo. Sit vasta noi mittarit reagoi. Joo. Niin se on tossa pelto, mä veikkaan se on niinku nyt edessä pikkusen matkaa sinne aavittu. Joo, voi olla. Vielä vähän tonne johonkin vasemman siiven suuntaan nyt. Joo, mä luulen kans, että nyt tonne päin vähän matkaa. Joo. Mutta hieno kurki oli. Joo. Vaikka vähän sen takia nyt missattiinkin tuosta. Mutta ollaan me taas kilometrissä. Joo. Tuolla on edessä tommonen pilvehattara, että jos me tässäkin laitettaisiin vaikka ylös ja sitten niin se pilvikin varmaan sieltä hinausyhdistelmän etuvasemmalla alempana. Joo, näkyy. Ja toinen kone ylempänä vasemmalla. Joo, siellä on varmissa noin tuolla on. Joo. No eihän. No okei, lennä sää välillä. Mä hukkasin sen. Tunnustetaan. Kato, jos löydät. No heti löysit. Enemmän jalkaa. Joo, jotain tässä varmaan. No niin, siinä. No tossa, Joo, nopeasti. joo. Tää tossa niinku kaarton lähtiessä vedit niinku liian aikaisin, että sä vedit sen koneen vähän niinku pystyyn siinä. Joo. Että vedät vasta sit kun se nokka pyrkii vajoamaan, eli sitten vasta kun on sitä kallistusta, eli korjataan se vajoaminen, ei vedetä sellainen ei etukäteen. Hinousyhdistelmä kohta tuodaan edessä ylempänä. Näkyy. Se on nyt nopeus laitelee. Joo. Koita pitää se nokka tosiaan vakioasennossa horisonttiin suuri. Kokeiletko tuossa Jävin keskustan eteläpuolella järven päällä? Siinä Joo, siinä vois voittaa.
Kiitos Hotel Delta. Toi duo irrotti johonkin, katsotaan pitääkö se kaartamaan, ei se tulee johonkin tänne. Koittaa luntata meitä nostoa, jota ei oo. Joo. Mitäs me nyt tehtiin? No Ei tästä nostunut. ei tää nyt oikein. No ootas nyt. No, voitais tää semmoista loivaa hakuapunta kaartoa. Tää on selvästi kuplatermiikkiä, että saattaa olla, että että lennetään hyvän termiikki lähtee yli, mutta siinä mennään niiden kuplien välistä. Jämjärven liikenne, Ultra 645, tullaan odotukseen 09. Joo. Kaaran vaan tässä. Sitten kun löytyy niin paras kohta, niin jotain jyrkempää kaartoa siinä. Pysytään niinku nolla vajoamalla. No tähän vois kiristää nyt. Nostava joo. Miamin liikenne odotetaan Hotel Delta. Siirtyy loppuosalle erältä 09 ja tehdään lasku Nurmikolle. Näkisin, että pitäisi venyttää tuolle Jämin kylän suuntaan nyt tässä seuraavalla kierroksella. Tai sitten tähän näin. En tiedä. Aika 1,5 metrinen, mutta tosiaan kun keli on selvästi huonontunut siitä mihin me tultiin, niin kyllä 1,5 metrinen kannattaa huomioida. Ei voi saada nolla vajoamaan edes.